No niin, moro vaan kaikille. Meikäläinen on vihu. Mikä on? Häksissä. Täällä on ihan hullut häkit. Siis tää ei ota knockbackia. Tää on niinku vaan näin, hakkaa ihan sairaan kauas eikä ota knockbackia. Joo. Katsotaan, mä... Sit oikeesti, ei juma. Vammainen häkkeri. Mä en siis sitä kuollut tällä, mutta tyyppi jäi puolella hopea niinku Full Ironilla oli nyt timuputsit tappaa mut. Ja Iron Miekka, niin ilman kivimiekka, tai ihan roskakulta kun on. Joo, spektataan nyt tätä. Niin toi tappaa mut, sillä ei puolella hopeeta. Spektataan tätä nyt. Siis jos ei tää voita tätä, mä oon niin ihmeessä. Silloin ennen polikin. Osu. Kato, nyt. Kato, ei ottaa knockbackia. Näetkö? Näet? Kato, joo. Joo. Siihen levisi. Joo, reportatkaa tää nobo. Ai rek. No niin, antakaa bännit tolle nobolle. Sen nimi on Lula05. Mut joo oikeesti. Reportatkaa toi nobo. Lula05. Ei. Toi häkkeri. Mut joo, reportatkaa se nobo. Nähdään ensi jaksossa. Moro!